MP 6/5. Lol. Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut puhumassa modernisti. Kerkon virallisen kesäbiisin metsästys on jo hyvässä vauhdissa. Jo vuodesta 2016 kilpailussa on valittu myös vuoden retrohitti, joten eiköhän virittäydytä kisatunnelmaan pop-helmellä vuosien takaa. Tämä on Modern Talkingin Sherry Sherry Lady. Oh boy, Modern Talking. Länsi-Saksan neokakkonen muistetaan juustoisista synapoppishiteistään. Mutta tiesitkö, että tavaramerkiksi muodostuneita falsettiääniä eivät laulaneetkaan bändin keulahahmot Thomas Anders ja Dieter Bohlen? No, nyt tiedät. Yhtyeen kultakausi sijoittuu vuosiin 84-87. Tuossa verrattain lyhyessä ajassa julkaistiin kunnioittavat 6 albumia. Modern Talking oli myös ensimmäinen länsiblokin bändi, jonka myynti sallittiin Neuvostoliitossa glasnostin aikaan. Muutaman vuoden tykityksen jälkeen menestys alkoi kuitenkin hiipua ja yhtye hajosi sisäisiin skismoihin. Dieterin mukaan osasyynä oli Thomasin vaimo Nora, joka rajoitti miehensä julkisia esiintymisiä. Jokala. Yhtyeen tunnetuin hitti on tietysti You're My Heart, You're My Soul, mutta oma suosikkini on Sherry Sherry Lady. Ja kyllä, mulla on suosikki Modern Talking -biisi. 80-luku mullisti musiikkivideokonseptin. Suoraviivaisista performanssivideoista siirryttiin tarinallisempiin narratiiveihin. Formaatista tuli huomattavasti mielikuvituksellisempi ja kuvasto saattoi paikoin olla hyvinkin surrealistista. Jos miettii vaikkapa Bonnie Tylerin Total Eclipse of the Heart -musavideota, jossa ei ole yhtään mitään järkeä. Sherry Sherry Lady edustaa aikakaudelle ominaista pälyy-videota, jossa artisti haahuilee vieraassa ympäristössä ja havainnoi. Kaverit saapuvat treenikämpälle purkittamaan uutta hittiä ja treenaamaan sen esittämistä livenä. Odotellessaan kaveriaan Dieter hypistelee jo miksauspöytään. Viimein myös Thomas saapuu paikalle ja ei, älä anna pinkin huulikillon, kuohkean kampauksen ja lantiota keikuttavan askeluksen hämätä. Kuvassa on tosiaan Thomas Anders. Ei mainitsemani vaimo Nora. When all that androgyny was going on, and what was wild was that the guy who looked the most like a bitch was getting all the women. Pojat ovat tälläytyneet sessiota varten. Dieter turvautuu parhaaseen Adidaksen tuulipukuun. Pusakan vetoketju on rennosti raollaan, jotta Dieter voi esitellä kultaista kaulakorua ja karvatonta rintakehää. Thomasilla taasen on yllään varsin arkinen merikapteenin takki epoletteineen. Kippari ja atleetti. Matin ja Tepon teutoniversio on stailattu kaikkea muuta kuin yhteensopivasti. Kontrastia korostaa ero esiintymistyyleissä. Yksi laulaa haudan vakavana ja lasittuneen silmin, toinen taas ilkikurisesti hymyillen. Dieter selvästi tietää, missä mennään ja ottaa teatraalisuudesta ilon irti. Levytyssessioiden ohella pojat treenaavat keikkaa varten esiintymällä suoraan kameralle. He eivät katsokaan suoraan katsojan sieluun, vaan peiliin, jonka kautta he tyyppäävät, minkälainen ketkutus sopii mihinkin kohtaan. Tässä Dieter varastaa shown heilutelemalla koko ajan kättään hyvin rillumareen henkisesti. Ja me tulemme taas. Toki Thomasinkin liikkeet herättävät huomiota. Hänellä on tapanaan osoitella vähän kummallisesti ja keikkoa epävarmasti. Mutta eivätkö pojat olekin treeniksellä juuri treenaamisen vuoksi? Talo on sisustettu minimalistisesti, mutta huonekalut ovat sitäkin jännempiä. Löytyy samurai-releitä ja lasitaidetta. Shakkirullien pöytä on kuvattu tyylikkäästi laajakuvalinssillä, mutta on ehkä hieman kyseenalaista, miten paljon pojat hiplaavat pallon. Boys will be boys! What? They will be! Pöydän käyttötarkoitus jää epäselväksi. Sillä on selkeästi jotain yliluonnollisia voimia, sillä sen kautta voi nähdä, mitä muualla talossa tapahtuu. Näyttäisi myös siltä, että ehkä pöytiä onkin 2. Dieter ja Thomas ovat taustojen perusteella aivan eri huoneissa. Kenties pojat kommunikoivat pallojaan heiluttelemalla. Pihalle on myös eksynyt höynähtänyt sellisti. Pojat opettavat kuokkavieraille käytöstapoja sytyttämällä tämän instrumentin tuleen, olettavasti musiikin voimalla. Omia instrumentteja käsitellään vaihtelevalla menestyksellä. Biisissä kuullaan panhuiluja ja syntikkabasso pumppaa, mutta näitä soittimia ei näy missään. Pisteet siitä, että Thomas istuu flyygelin äärellä syntikkainstrumentaalin kohdalla, mutta toisaalta Dieter taas leikkii kitaransa muuttuvan uruiksi.
Tuosta loppukohtauksesta täytyy kuitenkin antaa tekniset pisteet tuotantotiimille. Pojat ryntäävät ulos ja jäävät kertosäkeen laulamisen jälkeen jamittelemaan instrumentaalin loppusoiton tahtiin, ja koko homma näytetään yhtenä ottona. Varsinkin jos verrataan megahitti You're My Heart, You're My Soulin musiikkivideon, Sherry Sherry Ladyn tuotantoarvot ovat hyvin korkealla ja se on tyylikkäästi kuvattu. Kokeillaan erilaisia kuvakulmia ja kameraajoja. Mutta välillä kuitenkin sorrutaan leikkaamaan kohtauksesta toiseen vähän turhankin hätäisellä ristihäivytyksellä. Hei, jos sua kiinnostaa muutkin kyseenalaiset klassikot kuin tämä Länsi-Saksan JVG, tsekkaa lisää Kerkon kasarkultti-jaksoja YouTubessa. Muista myös tilata kanava ja tietysti lukea lisää popkulttuurinörttijuttuja osoitteessa hurraakerkko.com.